Eli studiossa Poro ja selostuksen hoitaa tässä ottelussa Rakis. Eli studiossa Poro ja selostuksen mulla on jossain äänet. Oli jäänyt äänet striimin päällä, lähti kiertää. Noin. Mikäs peli meillä on? Tällä on niin kuin hyvin äähermolla. Työukot ja oliko omaishoitajaksi linnulle? Ryäukot. Joo niin, ryäukot. Niillä on tää ryäputki tässä yliröissä suorastaan. Joo, kyllä, ja linnut ja ryäukot. Se on totta. Viimeksi nähtiin aika ikävä tulos. Joo, siis tuossa äskeisessä ottelussa ryäukot otti 3-0 pataan tolpan kiilottajilta. Ja tämä on sinällä aika mielenkiintoinen tilanne, koska ryäukot on Team RSin perusteella parhaimmaksi ränkätty joukkue, kun tolpan kiilottajat on kolmanneksi huonoin. Ja siis niin kuin kaikki oddsit on tuota tulosta niin kuin päinvastoin. Niin, ja mistä pelistä puhut? Siis tuosta äskeisestä pelistä. Joo. Ja nyt kun linnut lähtevät haastamaan, niin tämä tilanne on vielä jännempi, että tällä hetkellä omaishoitajaksi linnulle on Team RSin mukaan viimeisenä joukkueena. Joo, linnuthan on ollut aika tukevasti se viimeisellä tilalla, että joo, heillä on niinku 3 midikoria siellä pelissä. Ei saatana, nyt mulla on joku US East Coast. Sehän on niinku viime kaudellahan siellä Lerde pisteli aina meitä sinne ehdi huomata onneksi. Tai jenkkeihin. Ryöukot on tosissaan Terästankin johtamana ykkösenä tuolla RSI:ssä. Kyllä Terästankki on ottanut varmaan aikamoisen liipin siellä noissa RSI-pisteissä, voisin uskoa. Joo, mä kuulin sellaista huhua, että Terästankki olisi noussut tuonne, sanopas nyt, championiin. Aa, ei sentään. Mä ajattelin, että eikä sen midikorin ole voinut nousta noissa pisteissä. Mm. Mut 29 pistettä mies on ottanut lisää draftista, että se on kyllä aika kova. On. Kokonaisuudessaan miehellä on 76 pistettä, että siellä on joko Koski tai Sukkas ottanut sitten vähän pataan, koska siellä on tiimin muutos ainoastaan plus 27. Joo, katsotaan tosta. Tuolta löytyy, kukahan tää on. Sukkas on miinus 5. Kukas muu pelaakaan sitten? Koski on siellä. Koski on 3. Hetkone. 3 plus miinus 5. Paljon oli kokonaisuudessa noussut? Plus 27. Niin, eli about sen mitä. Noi on ollut plus 3 ja miinus 5, eli käytännössä ne on noussut sinne kärkeen Terästankin voimin. Meillä näköjään onkin jo ryöukot serverillä. Tässä odotellaan vielä lintuja. Linnut, jos kuulette tämän äänen, niin tulkaahan sitten servulle. Meillä on tässä chatti päällä. Niin chatissa katsojat voivat nyt huudella, että minkälaisia tuloksia meillä tähän otteluun tulee. Mä pyskään tekemään nopean henkilökohtaisen analyysin tuolta, niin mä voin antaa orakkeli. Vaikka mulla taas katketa muistaakseni viime pelissä, missä veikkasin, niin orakkeliputki. Mutta kokeillaan, jos aloittaa. Oltsu kysyy, mikä roundi? Se on kyllä aika paha kysymys. Ryöukot. Mitä? Tää on niinku jo round vitosta pelaavat. Joo, siellä on varmaan sellainen tilanne, että on jotain kesälomasuunnitelmia tai muuta. Niin joo, no eipähän tuo haittaa. Ei. Siellä Fidji mä 11 huutelee omaishoitajaksi linnulle 3-0, ja aha, siellä on meillä pelaajat menossa serverille. Mennään tuohon. Linnut on onneksi serverille, mutta ne eivät ole liittyneet vielä peliin. Päästään käynnistämään serveriä uudelleen. Katsotaan. Mä tosiaan heitän oman joo. Joo. 3-0 vastaan. Peli alkaa ja linnut ei ole kentällä, niin ja sieltä linnut lähtee heti pois pelistä, että pistetäänpä servu uusiksi. Joo.
Ai, siellä on Siellä ei ryöukot ja... kommunikoitu. Ei, ryöukot on nyt vähän Ei. hätäisellä päällä, että tuo Väärä. edellinen 3-0 tappio pitää päästä korjaamaan nyt. Menee EU:hun. Joo, Lerde huutelee chatissa, että jos ukot ottaa nyt tukkaan, niin se on turnaus siinä. Ja Poron äänilaatu on crisp as hell. Kyllä, täällä on samettis ääninen Poro. Semmoisen veikkauksen heitän, että ryöukot vie 2-1. Sieltä voi Lerde sitten tota, voi taas jinksata linnut vaikka veikkaamalla. Mä sanoin, että linnut voittaa 2-1 tämän ottelun. Oho. Koska ryöukot otti nyt 3-0 pataa tolpan kiilottajilta, joka on niin... Siis... RSin mukaan ei pitäisi tapahtua tollasta. Miksei Lerde selosta? Lerde on jossain muualla tällä hetkellä. Joo, mä veikkaan, että se kattoo kännykästä jossain paikassa X tätä lähetystä tai vastaava. Joo, itse asiassa no, mun piti kyllä muistuttaa tästä, että linnuthan jäi jyrän alle tossa hiljattain, että... Viime otterus. Hetkonen, siis onks tää edelleen se vanha serveri, missä mä oon? Oo. Miksei mulla näe kello? Tai mitä helvettiä? Onks se täällä samalla serverillä kuin minä? Siis mä oon sun kanssa samalla servulla. Mut ei peli oo alkanut. Miks tää pyörii tää helvetin? Mikä? No, en tiedä. Mulla pyörii tää kamera jotain ihan omiaan täällä. Onko sulla autokami vai direktori päällä? Autokami, mutta sekin on yleensä paikallaan, kunnes peli alkaa. En tee. Oli miten oli. Niin, piti muistuttaa siitä, että tosiaan linnuthan jäi sen jyrän alle ekalla kierroksella. Joo, saa. Aika rumasti. Siitä oli se, se kuvakin tota. Oli tarjolla sitten lopputuloksesta. Nyt saatiin tänne jotain porukkaa ainakin serverille. Oltsu sanoi, että autokamissa pyörii alussa. Direktori on aina lauutuksessa, aloituksessa. Nyt on kaikki pelaajat paikalla. Pääsisiköhän linnut? Linnut pääsee servolle, joten me pääsemme aloittamaan. Ja kellokaan ei pyöri. Eihän. Ai mitä? Ei. Ei pyöri. Ei. Nyt vasta lähtee pelikäyntiin. Joo. Oliko se autokami? Joo. Joo, mulla on autokami tossa. Ja siinä päästään aloittamaan. Terästankki saa ensimmäisen kosketuksen, mutta Kimpo lähtee jo siellä kulmassa pelaamaan mielenkiintoista hyökkäystä. Saadaanko siitä ensimmäinen tilanne? Koski on viemässä palloa keskelle päin, mutta Panse käy siellä. Oliko Panse, joka katkaisi sen? Panse kuitenkin tekee hyökkäystä ja Koski ottaa pallon. Oi sieltä! Panse saa tökättyä Kosken pois. Tonkero pääsee laukomaan, mutta se on ylätolppa. Siinä oli jo vaarallinen tilanne ryöukoille. Panse vie pallon kulmaan ja... Tonkero tekee nyt jotain. No joo, siellä. Hyvä syötä Kimpolle. Terästankki pääsee tekemään hyökkäystä. Koski ottaa pallon ja purkaa sen sieltä pois keskialueelle, josta Panse nappaa sen. Sukkas heittää vastustajan päätyyn. Tonkero ottaa vähän vaarallisen näköisen kosketuksen. Koski on siellä heti tekemässä hyökkäystä. Panse. Kimpo sai sieltä kosketuksen. Nyt on hyvä. Ei. Nyt on hyvä, mutta ei linnut ihan vielä. Mä kyllä, siis mun tekis mieli sanoa, että vaikka mä veikkasin linnuille 2-1 tähän otteluun, niin jos siellä on nyt, että linnut voittaa tämän ottelun, niin mä kyllä huutelen sitä, että siemenet sitten tarkistukseen, että onko ihan puhtaita siemeniä siellä. Puhtaita siemeniä laudalla. Mm. Sukkas pääsee sieltä ottamaan Pansen pois, terästankki heittää keskelle, Kimpo ja Tonkero saavat kuitenkin purettua. Ja se on muuten vaarallisen näköinen pallo. Oh, mut ei me. Terästankki heittää vaan, ei huono. Lähes toinen oma häkki tänään jo. Kuka se ensimmäisen teki? Mä en oo ehtinyt siis Terästankki veti tuolta jostain keskiviivon tuntumasta se edellisessä pelissä tota. Mikäs championi se semmonen on, että heittelee omia häkkiä? Varmaan piti johonkin päähän tehdä maalin. Koski pääsee tekemään hyökkäystä ja sieltä ottaa Pansen keskeltä pois. Tonkero pääsee kuitenkin purkamaan ja seinältä pääsee rakentamaan hyökkäystä. Siitä hieno näköinen syöttö, mutta Koski purkaa. Mulla näyttää tällä hetkellä paket lossia. No mulla näkyy ihan hyvin. Oi, sukkassa on melkein
pistettyä pallon häkkiin. Terästankki laittaa kans tolppaan siinä. Ottaa tolppaan ja siivoo sen siitä pois. Sukkas ei pääse laittamaan palloa häkkiin ja ensimmäistä maalia ei saada vieläkään syntymään, vaikka peliä on 2,5 minuuttia pelattu. Peli on puolessa välissä ja 0-0 tilanne. Kimpo lähtee rakentamaan hyökkäystä, sieltä kuitenkin terästankki ottaa. Pallo kimpoilee nyt siinä vähän puolin ja toisin siinä keskiviivan tuntumassa. Sukkas pääsee rakentamaan hyökkäystä, mutta ei saa syötettyä keskelle. Koski pistää. Ensimmäinen maali ajassa 3:43, jos laskin oikein. Nyt valitetaan vähän servusta, että joo, siellä on... Joo, tällä hetkellä siellä on 3 pelaajalla pingi yli 150. Onks meillä nyt ihan EU-serveri? Kyllä, ainakin loading-ruudun mukaan väitti EU-serveriksi. Ilmeisesti jotain patchin jälkeis nikotteluja varmaankin. Mutta joo, tehdään uusten jälkeen, että kapteenit tai tiimit yksissä mielin päätyvät siihen, että tämä erä pelataan nyt tässä. Joo, ensi runi tulee vaihtoa, että kyllä. Pelataan nyt tällä, mitä tässä on tarjolla. Joo, siellä joo, Outsu Koressa, että ensimmäinen maali tuli ajassa 2:43, eikä 3:43, niin kuin aluksi laskin. Ei tällä lukion lyhyellä matikalla oikeasti tee mitään. Mutta terästankki pääsee pistämään korkeita keskelle. Tonkero kuitenkin purkaa sen. Siellä on ilmassa useampi pelaaja. Ja Tonkero pääsee tekemään hyvää hyökkäystä, mutta Koski pistää palloa keskelle. Sieltä Panse ottaa ilmapallon vastaan. Sukkas pelaa backboardiin, yrittää jatkaa siitä. Terästankki vetää. Onko sulla tuo soundboardi? Ei ole vielä viriteltynä, se olisi kyllä jossain tuolla joskus siinä linkattu mulle, kyllä, mutta... Siinä olisi kyllä ollut säätmällä. No, siinä oli tota kaksi metriä matkaa maali ja vetominen ainakin 1,5 metriä ohi, että se on taito sekin. Se, joka tekee tästä kaudesta tuon fail combinationin, niin tämän erän alussa oli se Sukkaksen ja terästankin lainausmerkeissä hyvä hyökkäystilanne. Siitä kyllä saisi hyvän videomateriaalin. Koski pistää sinne keskelle, Sukkas laittaa syöttöä, mutta terästankki ei enää kerkeä. Sukkaksen olisi kyllä pitänyt itse laittaa tuosta maali. Koski yläkulma ja Sukkas. Sukkas varmistelee sieltä Kosken hyvästä syötöstä. Joo, mä itse asiassa laitoin täältä nyt on direktorin itselleni päälle, koska mä en joudu selostamaan, vaan voin pitää tätä päällä. Niin chatti voi nyt kommentoida, onko tää parempi kuin autocam vai ei. Ryö Ukot ottaa nyt, on ensimmäistä ottelua voittamassa tänään, tai ensimmäistä erää voittamassa tänään. Koski lähtee sieltä hyökkäykseen. Ei saa enää pistettyä palloa maaliin, mutta sehän ei haittaa. Meillä on 15 sekuntia enää kellossa. Ja linnut ei todennäköisesti enää tätä ottelua tasoita. Siitä Tonkero huonosti missään ja Koski rankaisee. Kyllä se oli Kosken toinen maali. 6 sekuntia kellossa. Ja peli on 3-0. Mut siis mun veikkaus vielä pitää kutinsa tässä, että kyllä no linnut tästä vielä parantaa tämän nöyryytyksen. Joo, no katsotaan sitten, eiköhän ne yhden erän punnerra, mutta... Nyt kun linnut jos voittaa tämän rundin, ja tämän seuraavan rundin, pistetäänpä se serveri nyt kuntoon. No, mä otan tosta varmuuden vuoksi sitten niin screenshotin. On sitten jollain ainakin nää statsit tallessa. Oltsu huutelee, että direktor on hyvä, mutta sitten Fitki on sitä mieltä, että autokami on parempi, että me kasuaalit ei pysytä perässä. Joo, se on omakin niinku kokemus. Toi on vähän tommonen... Se on kivampi katsoa autokamista, miten ne hyökkäykset lähdetään niinku rakentelemaan ja tota näin. Että sen takia itse tykkään kyllä sitä autokamista niinku striimiä kattelessakin. Nyt se ainakin väittää, että on taas EU-servo, katsotaan mitä saadaan. Mulla lukee vaan, että party leader is searching for the man. Joo, no mutta se nyt löysi. Tässä muuten voi olla, että nuo servot saattaa lakata sen takia, että tuo patchit tuli, niin siellä saattaa olla ruuhkaa nytte. No, voisiko se siitä johtua? Ketäs pitäisi siitä Kimpolle vaikka viestettä. Vaikka ne onkin jo täällä. No, meni jo.
Joo, linnut on täällä, mutta ryöukot puuttuu. Ollaan siis menossa toiseen erään ja ryöukot johtaa erin 1-0. Äskeinen erä päättyi 3-0 ryöukoille. Mä en nyt muistanut katsoa noita laukauksia, miten meni. Mutta maalithan se ratkaisee. Koski huutaa, että oottakaa. Hmm. Sukkas not connected Rocket League servers. Ajatellaan, mitenkäs mä pääsen kirjoittamaan. Net spectator. Yes. Päästään seuraavaa ottelua. Tai seuraavaa erää pelaamaan. Vähän tässä kuumottelee, kun itse pitäisi olla kentällä tämän ottelun jälkeen. Kyllä. Koski pääsee sieltä erittäin vaikuttavan hyökkäyksen rakentamaan. Kimpoittaa siitä. Yrittää ottaa siitä torjunnan itselleen, mutta ei saa sitten tonkeron takia sitä klierattua. Koski ottaa hyvin pallon haltuun. Panse kuitenkin pelastaa tilanteen, sieltä tulee Sukkas ja terästankki double commitina. Terästankki antaa hyvän syötön Sukkakselle, mutta Sukkas pistää kulmaan. Koski laukoo, Tonkero pääsee ottamaan torjunnan ja... Nyt olisi champion tankilta vaadittu hiukan liikkeitä äsken. Sieltä tuli ilmasta maalia melkein, tai Koskelta huono keskitys. Terästankki kattelee keskellä, että mitenkä komeasti se Tonkero vetää sitä yli. Sukkas on erittäin pahasti myöhässä tilanteesta. Ottelu on linnuille 1-0 ja meitsi on erittäin tyytyväisenä täällä, sillä tämä näyttää hyvältä meikäläisen veikkauksen suhteen. Niin, no toisaalta matsi on pelattu alle minuutti, niin en nyt ihan vielä nuolasis. Ei tässä mitään olla nuoleskelemassa. Panselta hyvä keskitys sieltä, terästankki ei pääse palloon kiinni, Sukkas, eiku Koski pääsee purkamaan sieltä jonkun linnun kautta, Tonkero ottaa vähän ilmaa siihen ja... Siinä Tonkero liiteli kevät tuulessa. Panse pistää sieltä laukausta, mutta Sukkas on tiellä ja Koski olisi varmaan ottanut sen, jos Sukkas ei olisi ollut paikalla. Koskelta keskitys, Tonkerolta huono kosketus siihen, Sukkas pääsee kiinni, terästankki on ilmassa, mutta ei saa tehtyä mitään. Siellä on terästankki jo kulmalla oottelemassa ja tuleeko Panse? Panse tekee sieltä toisen maalin. Kyllä siellä oli taas ryöukoilla tietyllä tapaa tommonen triplakommit on ollut niinku, tai tommonen overcommit ongelma tänään näissä peleissä. Siinä ensimmäisessä pelissä useampikin maali tuli tommosesta overcommitista, että sieltä se viiva ei ihan oikein lähti siihen palloon, mutta sitten ne kaksi äijää, ketkä oli valmiina ylhäällä, niin sieltä ei sitten kukaan kautta kumpikin lähtenyt ollenkaan alas oikein. Panseta hyvää haltuunottoa ja pistää sinne vastustaa maalille. Koski pääsee kuitenkin laukomaan. Nyt äkkiä se pallo sieltä pois, linnut. Siellä oli terästankki ottamassa palloa vastaan, veti kuitenkin huti. Sukkas pääsee laukomaan maalia päin. Tonkero vetää sieltä hienosti Kosken ohi. Ohittaa terästankin, mutta Sukkas on liikaa Tonkerolle. Sukkas lähtee ilman kautta tekemään hyökkäystä. Koski pistää keskitystä. Onko terästankki nyt hereillä? Siellä olisi hyvää paikkaa tarjolla, Sukkas käy hakemassa boostit ja härvää nurkassa. Koski ottaa siitä hienon kosketuksen, mutta Panse ottaa vielä hienomman torjunnan sieltä. Sukkas pistää keskitystä, Koski on heti kiinni ja... Koski on kiinni linnut. Ja Koski on irti. Koski ottaa sieltä hienon Sukkakselta hyvää syöttö sinne. Koski ottaa pallon kiinni ja linnut. Yrittää nyt räpiköidä. Kukaan ei ollut linnuista kunnolla niin kuin ottamassa lentoa tuohon. Huomasitko muuta, että linnuilla ei ole kenellekään enää noita linnunsiipiä katolla? Ai kappale, onko niitä nypitty siivetkin? Joo, se on muuten kynitty niin pahasti, että siellä on siivettämiä lintuja nyt. Siivettämiä puuja. Ilman kanssa lentäminen ei onnistu pojilla. Koski kyllä pääsee tekemään hyökkäystä, Panse kuitenkin ottaa sen pallon sieltä. Toi. Ei ole Panse. Panse nyt on tekemässä terästankin kanssa kulmapeliä, ja Koski on purkamassa ja
Ai ja siinä joku missasi se pallo, oliko Tonkero? Kimpo pääsee kuitenkin laukomaan, Koski ottaa sen kulmaan. Vähän huono kosketus sieltä, yrittää kattopalloa Sukkaksen kanssa. Eivät saa mitään aikaiseksi ja Kimpo lähtee rakentamaan hyökkäystä Panselle syöttä kulmaan, mutta ei Panse saa sitä palloa. Siellä on nyt hyvännäköinen keskitys, mutta Sukkas on vastassa. Terästankki, hyvä purku sieltä. Kimpo ottaa keskellä, Koski pääsee laukomaan ja Kimpo saa kuitenkin torjuttua tämänkin laukauksen. Ja tasoitusta ei näy. Nyt olisiko Linnulta siellä kolmas maali? Ei, se osuu tolppaan. Ja Koski purkaa kulmaan. Terästankki vetää pallosta hutiin. Koski joutuu tekemään nämäkin hommat tässä. Ja kenellähän siellä oli tuo ruoanleikkuri ääni tuossa autossa? Se on kyllä kova. Onko se tuo Sukkaksen auto, mikä leikkelee ruohoa tuolla? Koskella se ei ainakaan ole. Olisiko se Sukkas ollut sitä? Sieltä nyt on paha tilanne tulossa. Koski on hyökkäämässä, mutta ei saa palloa sieltä. Siellä on liian monta lintua nyt vastassa. Tonkero pistää keskitystä. Koski on siellä vastassa. Pallo menee yli. Kimpo, hyvä purku sieltä. Ei anna Kosken tehdä laukausta. Terästankki keskittää. Tonkero on kuitenkin vastassa. Sukkas yrittää keskittää. Tonkero ottaa uudelleen. Sukkas yrittää keskittää uudelleen. Sieltä Kimpolta huono kosketus, kun Panse yrittää purkaa, mutta suojella ei ole Terästankki eikä Koski ottamassa palloa vastaan, joten pallo ryöukkojen päädyssä. Nyt se on taas siellä lintujen päädyssä. Kyllä on hyvä mankeli päällä ryöukoilla jo pitkän aikaa. Joo, mutta linnut puolustaa sen verran hyvin, että ei pääse tasoitusta tekemään. Puoli minuuttia ja näkee, että Kimpo pääsee hyökkäämään sieltä tulppuun. Ja Koski pistetään palaan, sit se Kimpo pääsee ihan rauhassa ottamaan siitä tosiaan toi itselleen maaliin. Quatsior nosti hyvän pointin tuolta, mutta itsekin tossa mietin, että tähän näyttää tavallaan ihan yhtä hyvältä molemmille, koska mä veikkasin toisinpäin sit taas 2-1, että se jää siihen viimeiseen erään nyt näyttää siltä se ratkaisu, että kumpi täällä oli selostamossa. Joo, paremmin faktan äärellä. Että kun linnut kun voittaa tämän erään, niin se on sitten molemmille vielä jännitysarvo. Kyllä. Koski ottaa sieltä kostona Kimpon maalilta, mutta siitä ei saada kuitenkaan maalia kavennusta tehtyä. Panse pistää keskitystä. Kimpo lentelee siellä ja Sukkas ottaa Panse sieltä nurkasta vielä ihan loppuunsa. Kyllä omaishoitajat Linnulle on voittanut nyt tämän kauden ensimmäisen eränsä, että se on aika aikaisessa tällä kaudella. Joo. Vai puhunko liian aikaisin, onko hän muuten voittanut aikaisemmin? Ei ole voittanut, siis ainakaan tuon Challengen tilastojen mukaan. Kyllä. Linnut ovat hävinneet ensimmäisen ottelun 3-0 ja nyt pelaavat toista otteluansa. Ja Linnuille ensimmäinen erävoitto, onneksi olkoon. Ja nyt katsotaan nuo laukaukset, ryöukot 9 ja Linnuille 7. Eli Linnuille oli osumaprosentti paljon parempi. Joo. Tässä. Joo, siellä on Koski painanut 6 laukausta. Tehnyt 1. Ehkä on sitten... Tämähän haukottelee, ei tää nyt näin tylsä peli ole. No se aina iskee kesken lauseen välillä. Se on paha. No niin, siellä on miehet piskissä ja selostajat. Viskissä. Pistäis tuolta tästä chatti näkyviin. Okay. Joku kysyi tosta paljumittarista, siellä on tosiaan vielä viime kauden rahat, että... Kun ei se tullut täyteen viime kaudella, nyt siellä on jotain miinustunteja varmaan. 2300 miinustuntia to go, ei ole jaksettu oikein säätää sitä nyt. Joo, siellä on Koski pistää hienoa, mutta vähän backboardin kautta kulmaan. Ei saa rakennettua hyvää hyökkäystä. Sukkas ottaa huonon kosketuksen. Terästankki yrittää korjata. Sukkas lähtee ottamaan tästä koppia, mutta siellä on patto vastassa. Panse nyt korjaa pois, koska Koski tulee ja laukoo ensimmäisen maali kolmanteen erään ajassa 0-29. Aika hyvä passi Terästankilta, että melkein onnistui Bantse blokkaamaan vielä tuossa, mutta kyllä se Koski sen pakotti maaliin siitä. Ei oikein nyt meikäläisen puolesta näytä tämä hyvältä. Siellä Kimpo ja Sukkas ottaa aloituksen, Bantse pistää hyvään paukun sinne taakse. Koski kolaroi tolpassa ja Terästankki joutuu purkamaan. Tonkero pistää korkeata palloa, ottaa vielä uuden kosketuksen siihen, mutta siellä ei ole syöttää, ei ole saatavilla. Koski. On irti. Koski kyllä rankaisee. Koski otti kyllä tästä samanlaisen maalin kuin mitä
linnut teki edellisessä erässä. Et siellä oli niinku kolme jätkää yli tuon keskiviivan ja sitten kun Koski pääsee sieltä itsekseen menemään, niin ei ne linnut enää siihen mitään tekemään. Joo, saatti ihan hävittömän pompun tosta kourusta toi pallo kyllä. Pomppasi siitä viimeisen puolustajan yli aika sillä lailla yllättäen. Että... Koski katkoo keskeltä ja Sukkas pistää siihen Koskelle hyvän laukauksen. Kun... Oliko tuo Sukkaksen laukauksesta tuli tällainen back pass terästankille? Sitä en nähnyt. Mä luen tätä chattia, että siellä on joku Jonne A alaviiva kysyy, että miten tää toimii. En tiedä, tarkoitatko striimiä vai turnausta. Jos tarkoitat turnausta. Striimiä, niin silmät auki, korvat auki ja lay back. Jos tarkoitat turnausta, niin alapuolelta löytyy muistaakseni... Tai en tiedä huijaanko, voi olla, ettei se olekaan Discord-linkkiä, mutta... Joku sen voi tonne chattiin ehkä pastata, jos siellä on joku hereillä, niin... Sillä aikaa Sukkas tekee kolmannen maalin ryöukoille ja linnut ovat hätää kärsimässä. Kellossa enää 3 minuuttia 36 sekuntia ja... Nyt joo. Pitäisi lintuja ruveta vähän panostamaan. Siellä on sieltä kimpauttaa Kosken. Sukkas kuitenkin lähtee hyvillä mielin rakentamaan hyökkäystä. Se on Tonkero siellä vastassa. Panselta hyvä laukaus, mutta Koski ehtii respawnata ja pääsee rakentamaan omaa hyökkäystä. Kyllä. Lintujen päätyy siitä. Boostit nollilla. Hyvä syöttö. Helvetin hyvä syöttö. Näytti laukaukselta, mutta se osui tolpan kautta ja siinä ei ollut kukaan ryöukoista ottamassa vastaan. Koski oi, otetaan sieltä pois, kun Sukkas kuitenkin pääsee hyökkäämään ja 4-0. Kyllä nyt se oli väliaikainen pesimäkausi linnuilla siinä. Niin oli rauhoitettu ja varmaan sen aikaa, kun ryökut sitä kunnioitti vaan. Koski onnistui hyvää hyökkäyksen rakentamaan siinä, vaikka räjähtikin. Sai Sukkakselle, joka oli siellä lintujen päässä kärkkymässä ja lintu sai flikattua erittäin hienosti tuon pallon maaliin. Ja sille linnut eivät voi yksinkertaisesti mitään. Siitä Sukkas ottaa kosketuksen, jättää sen Panselle, koska Koski on alhaalla eikä ota enää palloa vastaan. Koski lähtee laukomaan, Kimpo ottaa siitä huonon kosketuksen, pääseekö Koski uudelleen? Kyllä, mutta se menee vähän liian leveäksi. Koski pistää Kimpolle, Kimpo pistää kulmaa siellä. Lähteekö rakentamaan hyökkäys? Ei, koska terästankki pistää pallon. Panse pistää leveästi Koskelle toiseen kulmaan. Tonker ottaa hyvän stiilin siitä. Nyt on kyllä ryöukoilla hyvä flow, koska he saavat sille torjuttaa kaikki laukaukset ennen kuin ne lähtee edes maalia päin. Siellä on Pansella yksi laukaus. Muuten linnut ei ole saanut palloa edes ryöukkojen päätyy asti. Koskelta huono kosketus. Siinä olisi ollut ilmainen maali taas tarjolla, mutta eipähän tuota enää välttämättä tarvita. Terästankki lentelee siellä ja... Oho! Terästankki käy feikkaamassa siellä Sukkas. Pistää hattutempu tähän erään ja... Komeaa lentopalloa. Siinä linnut vähän niinku räpiköi ja eivät tiedä, että mihinkä suuntaan tässä pitäisi nyt lähteä. Joo, kyllä Kimpolla oli siinä joku ihan omanlainen taitolentonäytös maalin edessä, mutta se ei tällä kertaa tuottanut tulosta. Joo, Kimpo huuteleekin siellä itse chatissa, että what a save. Laskeakseen joukkueensa moraalia. Tonkero pääseekö purkamaan? Koski on siinä erittäin vaarallisesti holleilla. Tonkero ei pääse hyökkäämään, koska Sukkas ottaa vastaan Panselta huono kosketus. Kuka sen tekee Koski? Hattu temppu. Kyllä nyt tää alkaa aika rumaks muuttua ja en tiedä kun puhuit siitä moraalin murenemisesta, niin mä veikkaan, että se on murentunut jo. Äsken peli oli jo 5-0 ja nyt se on 6-0. Että... No niin, siellä on Sukkas ja Koski paukutellut 3 maalia molemmat. Koskellakin, jos tämä olisi niin kuin tuota ränkätottelua, niin Koskellakin olisi jo 850 pisteen saldo. Ja Sukkas hyvin 610 perässä. Siitä Koskelta huono purkuyritys. Tonkero pääsee laukomaan, mutta ei, linnut kaventaa 6-1. Nyt oli kyllä ryöukot vähän jousessa, kun siinä oli puolustuksessa triple ja double committia. Joo, jos oikein näin, niin taisi terästankki peruuttaa Kosken keulaan, kun Koski oli lähdössä tuohon palloon. Mä en sitä tilannetta nähnyt. No enkä ole varma, että oliko sillä niin iso vaikutus, olisiko Koski sitä muutenkaan saanut kiinni enää, mutta... Triple. Sieltä triple kommentti.
komitti uudelleen. Tonkero ei pääse kuitenkaan tekemään tai hyödyntämään tätä tilannetta. Kimpo yrittää ottaa palloa, mutta Koski on siellä nappaa sen pallon ensin. Nyt pallo lentelee vähän niinku pingispöydälle, että pingispöydälle. Eikä kun flipperiä piti sanoa, mutta mulla onkin vähän eri pelit mielessä. Koskelta hyvä laukaus, Panse kuitenkin ottaa se erittäin varmasti haltuu sieltä, lähtee kulman kautta pelaamaan. Terästankin ohi, Suhkaksen ohi. Tonkero ei pääse kuitenkaan Koskel ohi. Kimpolta vähän kyseenalainen kosketus, ei saa palloa ja Koski paukuttelee neljännen maalinsa. Kyllä täytyy sanoa, että tässä nyt ryäukot on päässyt ihan selkeästi niskan päälle tässä viimeisessä heti alusta alkaen. Että kyllä tässä on ollut linnut nyt helisemmässä ihan täysin tässä viimeisessä erässä. Ryäukoille on tällä hetkellä tulostaululla brasilialaiset. Elikkä 7-1. Never forget. Koski lähtee rakentamaan hyökkäystä. Siellä on kaksi lintua ilmassa ja ketään ei ole maalilla. 8-1. Kyllä tää alkaa olla aika säbä lukemat. Toni, chatin puolelle sen verran heittisin tuolle chatin puolelle tosiaan, mä en muista mitä linkkejä tuossa on tuossa striimin alapuolella, mutta Facebookista ainakin löytyy 3XPM Rakettiliiga-liiga ja tosiaan Discordiinkin voi tulla odottelemaan uuden kauden alkua, jos jostain saadaan vaan kutsulinkki tuonne chattiin. 10 sekuntia kellossa, Kimpo lähtee pelaamaan kulmasta, mutta Koski ottaa sieltä ja yrittää ahnettia vielä itselleen kuudennen maalin tähän otteluun. Sitä eivät kuitenkaan linnut hyväksy ja pelaavat pallon aina vastustajan päätyä asti. Suhkas sieltä, ei, se oli melkein kavennusmaali. Kyllä, ryaukoille menee viimeinen erä luvuin 8-1, kun se nyt oli lopulta. Kyllä. Kyllä. Koski 11 laukausta, 5 maalia. Siinä on hiukan parempi ratio kuin siinä edellisessä. Mutta Sukkaksella 3 laukausta ja 3 maalia, mikä on erittäin hyvä osuma prosentti. Joo, kyllä tuo näkee on Facebook ja Discord ikonit tuossa striimin alla. Eli jos kiinnostaa liittyä, niin seuratkaa niitä kanavia. Tai siis Facebookia ja sitten tuonne Discordiin voi tulla pyörimään, jos softaa muuten käyttää. Niin siellä on kiva seurailla liigaa. Tosiaan vähän yli puolen välin ollaan nyt runkosarjaa ja sen jälkeen on vielä 4 kierroksen playoffit. Joskus syksyllä alkaa seuraava kausi. Oltsu huutelee chatissa, että Aalo on helpoin, että siellä on ilmaisia pisteitä tarjolla jokaiselle, joka siellä A-lohkossa on. Niin on niin, näyttäisi, että A-lohko on ihan paperia tällä kaudella. Että niin. Ryäukot voittaa tämän ottelun 2-1 ja Lerden mukaan siinä taitaa olla vielä mahdollisuus pysyä turnauksessa mukana. Joo, eikä täysin varma, mutta eikä ryäukot olisi pelannut vielä kuin yhden pelin ennen tätä, että ei. Totta kai heillä on mahdollisuus vielä, että eikä, kun hehän hävisivät tuosta äsken se 3-0 se ottelu. Ei kun jaa, niin niillä oli tänään jo yksi ottelu. Kierroksen 5 ottelu, niin taisi ollakin. Ei kun ei, tää on kierroksen 5. Ei kun mitä se löytti? Mä puhun läpi pääni, että joo, on merkittäinen ottelu. Kyllä ne TK. Joo, on tässä sitten mahdollista. Joo. Mutta hei, minä kiitän katsojia ja hyppään sitten tuonne joukkueen puolelle. Että meikäläinen lähtee kentälle itse riehumaan. Joo, mä pistän hetkeksi aikaa striimin poikki ja tässä ollaan sen verran myös aikataulussa, ettei oteta mitään haastattelujakaan tähän väliin. Eli pistän joo, hetkeksi laita mulle striimin sitten, miten sitä, kun servo on pystyt. Joo, mä pistän striimin poikki tästä. Eli kohta jatkuu.